Tutoriaalit ovat Villen sisällä toteutettavia interaktiivisia oppitunteja, joiden tarkoitus on käydä pienissä osissa läpi opetuskokonaisuuksia. Tässä videossa käytämme esimerkkinä tutoriaalia aiheesta Java-ohjelmointikielen metodit. Aloita rekisteröimällä parisi tutoriaaliin Villen ohjeiden mukaisesti. Tutoriaalit koostuvat kahdesta osiosta, opetus- ja tehtäväaihiot. Lue opetusaihion sisältö huolellisesti ja tutustu sen sisältämiin esimerkkeihin, jotka auttavat seuraavan tehtäväaihion toteuttamisessa. Tutoriaalia seuraa aiheeseen liittyvä tehtäväaihio. Kun olet tutustunut opetusmateriaaliin, paina alta löytyvää tehtäväpainiketta ja eteesi aukeaa juuri oppimaasi liittyvä tehtävä. Ratkaise tehtävä ohjeiden mukaisesti. Voit halutessasi palata opetusaihioon palauttaaksesi mieleesi juuri oppimasi. Kun olet tyytyväinen ratkaisuusi, paina Submit ja lähetä tehtävä tarkastettavaksi. Saat Villeltä välittömän palautteen ratkaisun oikeellisuudesta. Käy läpi kaikki opintomateriaalit yksitellen ja ratkaise niitä seuraavat tehtävät suorittaaksesi tutoriaalin onnistuneesti. Tsemppiä!